Näin. Tätä mä pelkäsin oikeesti, kun mulla melkein... Hyi helvetti. Jo helvetti tässä etukäteen joku vitun tötterö tässä esikatselukuvassa. Joo. Pitkät on pikarit tällaiset näin. Hyi helvetti. Mä en tiedä miksi toi yllättää. Vittu, älkää lähettäkö tällaista. Vittu. Ja oikeesti tää on. Siis. Ei voikaan. Ei vittu. Älkää vittu lähettäkö tällaista paskaa. Hyi jumalauta vittu. Mä en taju mikä tossa vittu tekee pahaa periaatteessa, kun ei se edes tuu omaa suuhun, mutta... Jo, hyi helvetti ihan oikeesti. Hyi vittu, ja tää on vielä pitkäkin kuin saatana tää video. Pakko. Malauta. Ei. En mä voi kattoo tällaista saatana paskaa. Oikeesti. Vittu, hyi vittu. Häkkiä saatana, pikkukakkonen näkymä. Siis, nyt te ootte ilmeisesti saanut sen mun heikon paikan tässä selville. Nyt mä oon huono ohjelmanvetäjä, kun mä en tällaista paskaa pysty katsomaan.